Mutta olette isompi, parempi ja komeampi. Eli miten, kuka on mikä? Onko 30 kiloa painavampi nyt kuin silloin, kun lähtiessä? Kyllä. Mä oon jotain ainakin 4 kiloa painavampi kuin kesällä. Mutta niin, ja mustahan Vuorinen lupasi niin kuin suurta radiopersoonaa. Mm. Ihan ja semmoinen susta tulee. Näin on. Syöttämällä ihan ruoka. Oot se sit se parempi? Mä vaan soittelen musiikkia. Joo. Joo, ollaan toivottavasti kaikkia lupauksia arvoisia. Kyllä me odotetaan itsekin innolla. Meillä on ihan hirveät paineet ja kuulijoilla on varmasti kans kauheat odotukset. Mulla ei ole enää. Ja lähdetään nöyrimielin tekemään. Kyllä, ja pyritään oleen maksalaatikko. Se on, kun sä meet kauppaan ja sä ostat maksalaatikko, niin sä haluut, että siellä on se maksalaatikko, mikä siellä on aina ollut. Eikä yhtäkkiä jotain kanaa siellä seassa, niin kuin aikaisemmin. Ei, se on se maksalaatikko. Joo, eli rusinoita. Niin, eli toisin sanoen ilmeisesti yritätte sanoa tässä näin, että me tuodaan vanha aamulypsy takaisin, kun kaikki tietää, mikä aamulypsy on. Okei, okay, just näin. Juuri. Onko mitään lisättävää sinne? Mun käsi ei ylläty tonne asti. Mä luulen, että ehkä meillä on se suurin, me aiotaan mennä tämän tilaisuuden jälkeen lounaalle. Ja mä luulen, että me mietitään, käydään semmoinen kisa siinä, että kuka on tässä maksalaatikossa se rusina. Vähän niin kuin, tiedätkö, manteli joulupuurossa. Ja siitä käydään ehkä aika verinenkin taistelu. Mm-hmm. Kenen rusina voittaa? Kuka teistä on eniten rusinan näköinen? Sillähän nyt ei radiossa väliä, mutta... Miksi sä katsoit mua samalla, kun sä kysyit ton? Sulla on ruskeanväriset, rusinanväriset hiukset. Ja silmät. Ja mulla on silmät on pikku rusinat. Joo. Rusinat pullasta. Se on se on oikein hyvää illanjatkoa. Seuraavaksi Sasha urheilussa. Joo, mitäs vielä? Ihan vapaa, kertokaa jotain. Kertokaa mitä te haluatte. Eli Annin rusinasta. Mitähän mä siitä? Ei kerrota siitä. Se oli viinirypäle ennen kuin se kuivu. Siitä olisi voinut tulla viiniäkin, mutta ei tässäkään. Se tulee olemaan just tällaista. Nöyryytystä ja häpäisyä. Mutta silti mä oon niin kiitollinen tästä testistä. Niin, ja sä saat syyttää vaan ittees. Sä oot vapaaehtoisesti tossa. Se on kyllä totta. Ahneutta. Ja syyttää sun ahneutta. Koska he on lähteneet rahan takia mukaan, mä oon lähtenyt sydämestä. No nytte! Ei, kyllä mä ainakin haluan niin kaikille toivottaa erittäin rauhallista ja turvallista joulua. Ja... Perällä koko ajan mun kättä hipelöi tuolla toiset. Niin, kerro, jatka vasta. Eikö se meni jo? Sä pilasit sen, kiitos. Hyvää uutta vuotta. Nähdään 7. päivä ensimmäistä. Yes. Joo, sen mä yhdyn häneen. Kyllä. Se oli ihan se. Joo. Kiitos. Ja sit sut tänne toiselle. Kiitos.